torstai 29. päivä on nyt. Päivät vaan valluu ja valluu eteenpäin. Tästä taas kerran käydä katsomassa tuolla PTV Kymillä, että miltä sillä näyttää. Ja... mutta ennen sitä niin haluan näyttää tämän oman ketteryyteni tämän selän kanssa. Tuossa on Instagramissa jutellut muutamien henkilöiden kanssa, kella on ollut tää leikkaus tai on tulossa tai on just nyt vasta ollut ja hyö kanssa on toipumassa siitä ja kiinnostaa varmaan niinku tietää, että mitä on reilussa kolmessa ja puolessa viikossa tapahtunut. Mä alussa en pystynyt tämän verran kumartumaan, nyt mä pystyn kumartumaan kuitenkin näin paljon. Eikä tääkään käy selkään, vaan tää ottaa jonkin tänne takareitteen. Taaksepäinkin niin pystyy kumartumaan, ei tee mitään. Muista vaan nyt sitten varoa, että ei innostu liikaa kumartelemaan, mutta pystyy noukkimaan tätä tavarata lattialta. Et semmonen on nyt tilanne. Nyt mie lähden sinne ajaan. Se alkaa näyttämään. Enemmän salita. Maanantai. Toinen päivä marraskuuta ja tässä on kuukkaus operaatiosta. Moni on sitä kysellyt, kun minä puhun aina vasta selkäleikkauksesta, että mikä sulla leikattiin. Siis välilevy. Se on sieltä operoitu, eli puhistettu ja otettu pois painamasta sitä hermoa. Tänne penkkiä ja haavista. Edetään pikkuhiljaa painoissa ylöspäin ja lähinnä ennen niitä painoja edes välitä mitä siinä on. Onpahan mitä on. Tää toistut sillä 15 ja 20 väliin, niin että nyt on hyvä aika harjoitella, että lihas treenaa. Miten se lihas supistuu? Keskitty siihen podaamiseen ja oikeesti tehtäis kohden lihaksella se reeni. Varsinkin nyt mulla tulee olemaan jatkossa. Mun on pakko keskittyä enemmän ja enemmän siihen itse tekemiseen ja unohtaa kokonaan se voimapodaus siitä. Et nyt kun on tämmösen operaation joutunut tekemään tonne, niin se muuttaa tietyllä tapaa sitä asennetta siihen salihommaan. Ei oo semmonen ikuisesti leijona, eli sä et kestä ihan kaikkea. Vaikka kyllähän tuo on hyvin kestänyt tähänkin mennessä, mutta fiksuutta pitää lisätä, jos mieli joskus vielä pärjätä tässä hommassa. Ja kyllä mä tuun vielä pärjäämään. Mutta nyt tuonne salille. Etkä halu lenkille lähteä? Kuulemma olisi tämä takka tuli paljon kiveempi. Tai edes kääntymään, se oli sille ketjulle kiinni. Aika paljon jatoksi. Huomenna. Keskiviikko ja 4. päivä ja kohti Helsinkiin ajelemassa. Siellä olisi tänään tuon Peetun fyssariin ajautunut. Kokeillaan saada nyt ennen sitten töihin paluuta, niin vähän käsiteltyä selkää ja jos sitä pystyy jo vähän noita liikeratoja pikkusen parantelemaan, niin katsotaan mitä Peetulla on siihen antaa. Toistaiseksi.
onneksi helpompi puoli. Joo, ei se ihan, ei se pysykään niin kuin ihan täysin. Jos se tunne sieltä lonkasta häviin, niin sit se on lähtenyt niin kuin liikaa. Niin kevyesti kuin mahdollista. No, se meni jo. Kato videolla, mä sen nyt pakoon, en tarvi nähdä. Se ei ole homma. Hyvä. Joo, mä olin sen ajatuksella, että tällä lähtee nostamaan. Joo. Heti tuntuu ihan raskalla. Tää on sitä kehonrakennusta. Niin. Sitten siirrepä takajalka pikkasen taimassa ja yläkroppa seuraa, eli sääri tulee vähän pystympää, polvi ei mene niin paljon varpaista yli. Verrataan vielä tohon. Joo, Helsinki over and out. Helvetin kiireellä takassu siirrä. Oli kyllä pirun hyvä tuo Vetula käynti ja sai paljon semmosia asioita tuohon omaan treeniin, mitä pitää hyödyntää jatkossa ja just semmosia, mitä ei tule ehkä ajateltua, kun treenaa vaan sitä peruspodausta. Nämä on semmoisia sitä tukevia harjoitteita, mitä tuossa videollakin näkyy. Koin kyllä itselleni ihan äärettömän tärkeäksi tuommoiset liikkeet. Vetulla kyllä kannattaa käydä, jos sattuu olemaan jotain vaivoja vaikka selän kanssa tai vaikka ei olisi vaivoja mitään. Tämä on semmoisia tosi hyviä vinkkejä, miten sä pystyt sitä suoritusta parantamaan ja miten sä pysyt ehjänä tai sanottako niinku parempi kykyisenä liikkua ja tehdä kaikkea ihan normiaskareisiinkin liittyviä juttuja. Että semmoinen reissu vähän väsyttää. Pitkä ajelumatka takaisin Joensuuhun, mutta tässä se männöi. Oli mulla tossa, mä aloitin sen bodylifein taas niinku ihan täyspäiväisesti, niin mulla on tuolla kylmälaukku mukana ja ei oo tullut syötyä mitään perus hamppariruokkaa ja muuta, mitä aina monesti sitten reissulla olisi helppo syödä, mutta meillä on nyt tehdä sitten kaikki, kun pitää tehdäkin, jos mieli olla hyvä kehonrakentaja. Niin, tuossa tuli tuota Miken kanssa käyty vähän rupaattelemassa videolla ja senpä löyvätte sitten tuota Pakkiksen YouTube-kanavalta. Mä pistän tuolla alas descriptioninsa, jos on vielä jollekin tuntematon tuo pakko toista. Veikkaan, että ei. Menkää katsomaan, mitte siellä oli mulla asioo. Kuhaan vaan niitä sun näitä höpötettiin. Vähän samankertaista, mitä näissä minunkin videolla on ollut. Mutta lähinnä noista tulevaisuuden suunnitelmista, milloin mä kisailen ja muuta, niin semmoista. Nyt me jatkan tätä ajelua ja koitan pysyä hereillä. Palataan.
9. marraskuuta ja maanantaipäivä. 5 viikkoa leikkauksesta. Ja tosiaan tuossa viime viikolla tuli käytyä Helsingissä fyssarissa ja hommat etenee aika hyvän malli. Viimeinen viikko sairaslomaa tässä alkamassa ja ensi viikolla takaisin töihin. Tämän viikon perjantaina on vielä niin kuin viimeinen fyssarin tarkistus, että ollaanko sitä työkykyisiä ja kyllä mä uskon, että mä oon. Treeniä tänään lähtöä tekemässä tuonne salille ja nyt tässä tämän kuntoutuksen ajan niin tein tässä myös podausreenin ohessa niin tätä fysioterapeuttista selän tukiharjoittelua. Siinä on mun ohjelma lyhytkäisyydessään, jonka Peetu teki ja näitä mä sinne otan mukaan. Pyrin sitten näiden avulla saamaan sitä liikkuvuutta ja lipää tässä tuonne selkärangan alueelle aineenvaihuntaa ja muuta kuin sillä ei omaa aineenvaihuntaa varsinaisesti ole selkäytimessä tai siellä. Näillä sitä saapi sitten sinne vähän liikettä ja palautuukin paremmin. Semmosta. Katsotaan tuota salin puolelta taas jotain pientä. Hyvää tiistaita. 10. päivä. Kyllä. 10. päivä. Marraskuuta. Ja tässä vähän ajattelin pikkusen kertoa nyt tästä koko hommasta, miten tää nyt on mennyt. Just kävin kohdankassa lenkillä. Nenää punottu. Pikku hiljaa alkaa nyt pääsemään takas siihen, miten normaaliin treenaamiseen. Ja liikerat alkaa olemaan aika hyviä. Niitä harjoitellaan koko ajan. Periaatteessa kaikkia kuntosaliliikkeitä pystyy tekemään. Elikkä on tullut tehty kaikkia lihaksia. Jaloille on tehnyt kyykkyjä, kyllä, mutta ne on ollut yhden jalan kyykkyjä. Vähän niin kuin askelkyykkyjä, vetoja, mutta enemmänkin semmosia, ne just Jefferson kurlia ja tämmöstä. Niitä on pystynyt tekemään. Penkkiä, olkapäätä, pystypunnerusta käsipainolla on tehnyt. Ylätaljat ynnä muut. Nyt se ei ole kun vuoroveta vaan tekemään ja lähtemme joka viikko pikkusen enemmän, pikkusen isommalla painolla. Sarjaa, pituudet ja toistomäärät, niin yritin pitää siellä 15 kantturossa. Ihan sillä, että se on aika hyvä nyt progressi, kun joka viikko laitat 10 lisää jokaisen liikkeessä, tämmöisen pääliikkeessä vaikka, tai 5 kiloa. Ja miettii sitten, että mitä se tuossa on 2 kuukauden päästä, jos pystyy pitämään toistomäärät korkeana. Niin. Ruokia pitää ruveta varmaan lisäämään pikkuhiljaa. Mulla on ollut aika kevyet. Varmaan kaloreita ei ole ollut kuin se 3000. Jopa alle varmaan. Vaikka 2,5 ja 3000 kalorin välillä on ollut nyt. Että kun ei ole kulutusta, niin miksi syyvä älyttömän paljon. Tosiaan ensi viikolla takas töihin. Ootan kyllä ihan piru innolla päässyt takaisin siihen arkeen. Ja kun mä tykkään minun työstä, niin on silleen mukava. Olisin mä periaatteessa voinut tuossa varmaan jo pari kolme viikkoa sitten, niin olisin voinut aloittaa työt, mutta kun mua tuo sairasloma nyt oli se 6 viikon pituinen, niin mennään nyt se loppuun asti, niin eipä jää siitä sitten epäselvyyttä. Onko se kunnossa sitten se selkä vai ei? Tietyllä tapaa varmasti tullut rajoittamaan joitain hommia tuolla työelämässä, mutta pääsääntöisesti mun työ on kuitenkin, se on pitkälti tietokoneella tehtävää. Sitten on autolla ajamista, sitten on tuolla maastossa liikkumista, mutta siinä just siinä maastossa liikkumista, että liikkuminenhan on hyvästä. Mutta sitten kun sitä liikettä on tuolla metikössä ja muualla, niin se ei joten niin ehkä uskalla mitään älytöntä riski nyt heti alakuottaa, että en lähde tuonne tarvomaan. Onneksi nyt ei ole lumihankkeja ja muuta. Liukastumisriski se on kanssa yksi semmoinen, että se ei välttämättä vielä tässäkään vaiheessa tarvi kuin sen pienen liukastumisen. Just tuolla koiran kanssa, kun käy kippailemassa, niin nyt on tällä hetkellä asfaltit niin jäässä, tuollainen huurekerros siinä, että pitää oikeasti varovasti kävellä tuolla tienreunoja pitkin, ettei tule sitä lipsahusta. Siellä meneekin jotain sitten. Taas rikki, kun se ei varmaan ole vielä ihan 100% luutunut tai korjaantunut tai mitä ikinä liekkä.
Mutta tänään mä ajattelin käydä reenaamassa tuolla PTV Kymijoensuulla. Käyn katsomassa, minkälaiset siellä on ne vehkeet. Mä kuvailen selkäreenin tänään varmaan kokonaisuudessaan. Siinäpä se. Katellaan sitten taas sitä salin puolelta vähän. Sunkin pitäisi aloittaa reenaamaan. Pitäisikö? Olispa helppo olla vain koira ja köllötellä täällä. No joo, on tullut kyllä köllötelty ihan tarpeeksi. Mä itekin tein sitä, niin se oli helvetin hyvä kyllä. Siinä saa hyvän penytys. Joo,